Lopulta Estonian nopea uppoaminen syysmyrskyssä on vaatinut yli 800 kuolonuhria. Tämä tyttö, mikä piti myykästäni kiinni, se kuoli. Kysehän on rauhan ajan pahimmasta merionnettomuudesta Euroopassa. Tämä on tarina pelastusrenkaasta, joka makasi meren pohjassa yli 20 vuotta. Se on vedenpaineessa noin 80 metrin syvyydessä kokoon puristunut. Rengas löytyi vuonna 2017 pieneltä Suomenlahden saarelta. Esine nostaa pintaan raskaita muistoja. Se tuo sen ajatuksen lähemmäs, että ihmiselämä ja teknologia on kuitenkin aika haurasta ja katoavaa. Autolautta Estonia upposi keskellä yötä syyskuussa 1994. No, merenkäynti oli kovaa, mutta ei nyt ihan mahdottoman kovaa. Merkitsevä aallonkorkeus taisi olla 4 metrin luokkaa ja tuulet puhaltelivat noin 20 metrin sekuntivauhtia. Hankalasta suunnasta tulleet aallot hakkasivat keulaan niin, että visiirin kiinnikkeet väsyivät ja antoivat periksi. Visiiri irtosi ja veti mukanaan auki keularampin, jolloin meri pääsi autokannelle. Meillä on nyt tässä ongelma, on paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytä myös Viking Linen apun? Sieltä ei päässyt enää ulos. Ja nekin, jotka oli päässyt hyteistä ulos, ei päässeet kannelle, koska oli todella vaikea kiivetä ikään kuin seiniä pitkin. Siinä Rauppa Estonia. Oletteko tulossa apuun? Todella paha, ne on järkyttäviä ne viestit ja niissä myös kuuluu tietty epäuskoisuus, jopa näiden merenkulun ammattilaisten puolelta. Aluksella oli 18 pelastusrengasta ja nehän oli tarkoitettu tällaisiin man overboard -tyyppisiin tilanteisiin. Eikä lainkaan niin kuin tällaiseen suurimittaisempaan ihmisten pelastamiseen. Oli tyrmistyttävä yllätys, että iso autolautta voi kaatua ja upota puolessa tunnissa. Mitä aluksella olisi pitänyt tehdä toisin? No ensinnäkin varmaan hitaampi nopeus. Ja sitten ehkä niin kuin toisenlainen reagointi niihin ensimmäisiin pamauksiin. Estonia hidasti vauhtia liian myöhään. Lisäksi alus kääntyi joksikin aikaa suoraan kohti aallokkoa. Yksi ongelma oli se, että komentosillalta ei ollut suoraa näköyhteyttä keulavisiiriin. He eivät tienneet, että heillä on keula auki, koska se nimenomaan se vasemmanpuoleinen käännös vaste aallokkoa, niin se oli hyvin kohtalokasta. Onnettomuuden jälkeen merenkulun turvallisuutta parannettiin monin tavoin. Tämä rengas ei valitettavasti pelastanut ketään. Sen tehtäväksi jää muistuttaa ihmisen rajoista. Meillä on vahva usko omiin saavutuksiin. Kerta kerran jälkeen luonto todistaa, että
ei niin ylivoimaisia ja kaikki voipia ollakaan.